Kiitos Jukka Haapalainen ja teoksen upea näyttelijä Ensemble. Lämpimästi tervetuloa seuraamaan Tom of Finland-musikaalin livestriimiä tänne Verkatehtaalle Vanajasalin Hämeenlinnaan. Minä olen Miikka J. Anttila ja minulla on ilo juontaa tämä suora lähetys. Musikaalin ensi-ilta on tällä samaisella näyttämöllä vuoden päästä 3. syyskuuta ja se toteutetaan Hämeenlinnan teatterin ja Verkatehtaan yhteistyönä. Ja lipunmyynti on alkanut noin 4 minuuttia sitten. Seuraavaksi on luvassa tämän loistokkaan tekijätiimin esittely, taiteellisen työryhmän haastattelu ja lopuksi tämä lähetys huipentuu musiikkinumeroon, joka antaa esimakua tulevasta. Sen pidemmittä puheitta toivotetaan tervetulleeksi teoksen ohjaaja Tuomas Parkkinen. Hyvää iltapäivää minunkin puolestani ja esittelen tässä ensemblen nyt aluksi. Lähdetään tuolta nurkasta. Lasse Sandberg, Sinikka Salminen, Jaakko Vuolijoki, Henna-Maija Alitalo. Sitten hypätään tänne. Lauri Ketonen, Aleksi Seppänen, Liisa Peltonen, Marko Maunuksela, Birgitta Putkonen, Jyri Ojansivu ja Katariina Kuisma-Syrjä. Ja vaikka tulikin jo esiteltyä minun rakas ystäväni ja kollegani Jukka Haapalainen, niin silti vielä teoksen koreograafina Jukka Haapalainen. No niin, Olli Rahkonen. Sinä hyppäät kirjaimellisesti Touko Laaksosen saappaisiin, etkä suinkaan ensimmäistä kertaa. Ja anteeksi, unohdin esitellä keskeiset tehtävät, mutta näin voi käydä, kun tehdään live-lähetystä. Hyppäsin yli nämä nelikon, ja tämä oli jännitysmomentti, tarkoituksellinen sellainen. Severi Saarinen on Kake. Antti Lang on Veli Mäkinen. Natali Lintala on Kaija Laaksonen. Ja nyt tulee se yllätys. Olli Rahkonen hyppää uudelleen Touko Laaksosen saappaisiin. Näin voi käydä. Tosiaan tämä musikaalin kantaesitys on ollut Turun kaupunginteatterissa vuonna 2017 ja se sai aikaan melkoista hypetystä. Mitä odotuksia on teoksen 2.0-versiosta ja millainen mies löytyy Tom of Finland-kuvien takaa? Voi vitsi, kyllä ihan mielettömät odotukset. Se oli unohtumaton kevät 2017 Turussa silloin ja kyllä tämä mulle ei tämä niinku vaan prokkis muiden joukossa, vaan tämä oli oikeastaan se, mistä kaikki alkoi. Ja ensimmäinen päärooli ekalla kiinnityksellä, ekassa työpaikassa ja hirvittävät paineet, mutta kyllä se sitten se mitä pelkäsi eniten eli yleisön reaktio, niin lopulta se olikin se, mikä sitten oli kaikista turvallisin juttu, että meillä oli siellä ihan superhauskaa. Ja Tom of Finlandin kuvien takaa löytyy uskomattoman tinkimätön taiteilija, pioneeri ja todellinen kansallisaarre Touko Laaksonen. Kiitos. Antti Lang. Yes. Sinä näyttelet Toukon pitkäaikaista elämänkumppania Veli Mäkistä. Ja Touko ja Veli tapasivat Helsingissä vuonna 1953 ja he rakastivat toisiaan 28 vuotta sukulaisilta ja Suomen valtiolta salaa. Mitä ajatuksia heidän tarinaansa herättävät tänä päivänä? Musta ihminen on siitä jännä, että sen suurin tarve on
rakastaa ja tulla hyväksytyksi. Ja musta niistä ajoista on menty eteenpäin, että sitä ei arvoteta niin paljon, mutta valitettavasti ihmisellä on huono tapa astua 2 askelta eteenpäin, 1 taaksepäin. Ja mielestäni ollaan menossa siihen suuntaan, jolloin enää, vaikka ensin on hyväksytty, nyt ollaan menossa suuntaan, jossa ei oteta enää kantaa. Ja mielestäni se on väärä suunta, vaan pitäisi mennä aina eteenpäin. Ja siksi on hienoa, että otetaan kantaa edelleen muun muassa tällä teoksella. Ja siksi se tekee siitä mielestäni ajankohtaisen, silloin kun tämä tulee pihalle. Kaunis vastaus, kiitos Antti. Natali Lintala, sinut nähdään ensimmäistä kertaa näyttämöllä Hämeenlinnassa, tai oikeastaan jo ennen Tom of Finlandia, nimittäin olet mukana Hämeenlinnan teatterin Idän pikajunan arvoitus näytelmässä. Ja tässä musikaalissa näyttelet Toukon sisarta Kaijaa, joka oli ainoa sukulainen, jolle hän paljasti seksuaalisen suuntautumisensa. Mikä oli oma suhteesi Tom of Finlandiin ennen tätä? Mä oon sen ikäinen, että mä oon oikeastaan koko aikuisikäni elänyt Tom of Finland-piirrosten ympäröimänä, mikä on hienoa, koska näin ei ole aina ollut. Se ei ole ollut itsestään selvää. Mutta nyt musikaalin kynnyksellä on myös miettinyt paljon sitä aikaa, jossa Touko Laaksonen on elänyt, joka on ollut äärimmäisen raskasta. Mutta sieltä se ilo ja rakkauden palo, niin en voi muuta sanoa kuin, että on jo nyt suuri Touko Laaksonen fani. Kiitos Natalille. Severi Saarinen, sinä näyttelet yhtä Laaksosen tunnetuinta fiktiivistä piirrosahmoa Kakea, joka ilmestyi ensimmäistä kertaa vuonna 1968 julkaistussa sarjakuvalehdessä. Mikä tekee Kaken hahmosta niin ikonisen? No, niin kuin tästä kuvasta voidaan nähdä, niin Kakehan on tällainen absoluuttinen alfa-uros piirrettynä. Ja aika kova tavoite itselle tietysti tulevana vuonna päästä tuohon kondikseen, mutta lähelle ainakin yritetään. Mutta mikä se tekee ikonisen mun mielestä on se, mitä se edustaa mulle ainakin, että kaikista kovimmat kundit on niin kuin aina heikompien puolella. Ja voi olla esimerkkinä sille, että kaikki ihmiset voi uskaltaa olla sitä, mitä ne haluaa olla, eikä tarvitse välittää muiden mielipiteistä. Ja voi vaan nauttia elämästä täysin siemauksin. Ja Kaken niin kuin tärkein piirre mulle ainakin on se, että se uskaltaa olla just sitä, mitä se on, ja tuo sen sitten esikuvana sitten kaikille niille, jotka ei ehkä uskalla. Se on juurikin näin. Kiitos Severi. Näyttelijät saa nyt hetken hengähtää. Ja kutsun tänne lavalle meidän lisäksi seuraavat työryhmän jäsenet. Säveltäjät Jussi Vahvaselkä ja Jori Roosberg, pukusuunnittelija Tuomas Lampinen, lavastussuunnittelija Teemu Loikas, teatterijohtaja Pauliina Salonius ja Verkatehtaan toimitusjohtaja Mika Nevalainen. Tervetuloa. Tom of Finland on Tuomas Parkkisen kirjoittama ja Jussi Vahvaselän sekä Jori Roosbergin säveltävä musikaali Touko Laaksosesta, hänen taiteestaan, maailmankatsomuksestaan, ilosta ja ylpeydestä. Musikaali kertoo Touko Laaksosen matkan Tom of Finlandiksi. Se näyttää kaarinalaisen opettajaperheen lahjakkaan, omalaatuisen pojantien maailman tunnetuimmaksi suomalaistaiteilijaksi. Tuomas, mikä Touko Laaksosen tarinassa puhuttelee erityisesti sinua käsikirjoittajana ja ohjaajana? No varmasti monikin asia, mutta mä ehkä haluaisin nostaa 3 erityistä nyt tähän tilaisuuteen. Niin kuin mainitsitkin jo, niin Touko Laaksonen syntyi Kaarinassa Turun lähellä 20-luvun alussa, 1920-luvun alussa. Ja musta on ihmeellistä, että kun ajatellaan, että Suomi on aika syrjässä, pohjoisessa ja vähän perällä, ja Kaarina on tosi pieni paikka Suomessa, niin miten on mahdollista, ja se on mahdollista, että sieltä noustaan maailman maineeseen kuvataiteilijana aikakautena, jolloin kuvat saattoivat levitä vain kädestä käteen ja postin mukana.
Tänä päivänä ehkä riittää, että tekee yhden viraalin somevideon, saattaa olla 10 miljoonaa ja yhtäkkiä rikas henkilö. Musta se on siinä niin kuin ihmeellistä ja se kertoo niiden kuvien voimasta. Sitten musta toinen asia on siis se, että on niin kuin se kuvasto, jonka Touko Laaksonen on luonut, on tänä päivänä meille populaarikulttuurin ihan, en nyt sano arkipäivään, mutta se kuuluu sinne niin kuin johonkin Freddie Mercuryn esiintymiseen, Village Peopleen tai tämän kaltaiseen. Mutta täytyy muistaa, että hän on luonut sen ihan kaiken. Se on niin kuin sen mielikuvituksen voima, se luovuuden voima. Hän on tehnyt sen kaiken aivan itse, joka meille on tänään arkipäivä. Hänen mielikuvituksensa on musta ihmeellistä, se fantasia, mikä on. Kolmantena, ehkä kaikkein tärkeimpänä, mä haluaisin nostaa Touko Laaksosen tarinasta ilon. Hän eli aikana, jolloin homoseksuaalisuus oli rikos ja sairaus. Ja kun mä luen niin kuin sen ajan kirjallisuutta, katson sen ajan elokuvia tai siitä ajasta kertovia elokuvia tai vaikka muuta taidetta, niin hyvin usein, niin kuin se elämä on ollutkin, niin ne kuvaukset on, että se aika on ollut miehille ahdistavaa, pelottavaa, on pelätty väkivaltaa, on pelätty niin kuin paljaaksi tulemista. Niin Touko Laaksonen olisi voinut tehdä myös ahdistavia kuvia, koska se varmasti oli se maailma, missä he elivät. Mutta hän käänsi sen toisinpäin. Hän halusi kertoa ilosta ja kahden tai monenkin ihmisen välisestä rakkaudesta. Ja tämä on myös meidän musikaalin aivan ydinteema, ilo, rohkeus ja ylpeys. Kiitos Tuomas. Säveltäjät Jussi Vahvaselkä ja Jori Roosberg. Teoksen sloganin mukaan se mitä ei voi sanoa, se piirretään. Se mitä ei voi piirtää, se lauletaan. Millaista musiikkia teoksessa tullaan kuulemaan ja minkälainen työnjako teillä on ollut? No musiikista mä voin vaikka aloittaa tässä. Musiikki, Tuomas tuossa mainitsikin tämän ilon. Niin se oli kyllä, oli ilo tehdä musiikkia. Mutta kyllä se välittyi niistä teksteistä sen ilon syvin olemus ihan joka kohtaukseen. Ja se meidän tiedostamatta tajuttiin vasta ensin jälkeen huomattavasti, että kaikki biisit on duuribiisejä, joka myöskään ei ole ehkä ihan suomalaista. Mutta duurissa mennään ja se ilo tulee sitä kautta, vaikka on koskettavia hetkiä, vaikka on traagisia, vaikka on väkivaltaa ja on kaikkea, niin silti siellä pohjalla soi duuri soinnut. Että musiikista sanon sen verran aika vauhdikasta. Meillä on siis semmoinen, koska siinä käsitellään Touko Laaksosen elämää myös aikakausissa, niin se aikakausien kirjo tulee myös musiikissa läpi. Että kun ollaan 40-luvulla, niin ollaan vähän tangomaisemissa esimerkiksi siinä kohtaa ja tullaan kohti tätä päivää. No mulle ei tuohon hirveästi ole mitään lisättävää. Me ollaan tosi intuitiivisesti tehty. Tavallaan hypätty vaan siihen Tom Finland maailmaan ja Toukon maailmaan ja sitten siihen itse Tuomaksen tekstiin. Ja en mä tiedä, se on ollut hirveän hauskaa ja ihanaa, että saadaan jatkaa tätä hommaa vielä. Tehdä pieniä muutoksia sinne tänne, että jatkuu vielä tämä modaaminen, niin se on musta ihan todella ihana juttu. Jussi, sinä toimit myös musikaalin vastaavana kapellimestarina yhdessä esityksen kapellimestari Aleksi Laukkosen kanssa. Kuinka suuri orkesteri teokseen on tulossa? Pauliina ehkä korjaa mua. Oliko se 20 soittajaa? Ei, 6 soittajaa ja kapellimestari olisi tulossa tähän. Wow. Kiitos Jussi ja Jori. Jukka, Pikkulinnut ovat laulaneet, että musikaalissa tullaan näkemään erittäin näyttäviä tanssinumeroita ja Touko Laaksosen piirroshahmot heräävät eloon näyttämöllä. Animoidut piirretyt miehet puhuvat, laulavat ja tanssivat yhdessä näyttelijöiden kanssa. Mistä on oikein kysymys ja miten lähdet rakentamaan koreografiaa? No, jos me nyt katsotaan vaikka tätä täällä esiintyvää hahmoa, niin ajatellaan niin, että hän nyt hyppäisi tosta sitten kolmiulotteisena tähän lavalle ja alkaisi vaikka tässä meidän kanssa
tanssia, niin siitä on oikeastaan kysymys. Ja mä oon itsekin tästä erittäin kiinnostunut, koska me olemme tuomassa tänne lavalle aivan viimeisintä esitystekniikkaa, jota ei varmaan ihan joka paikassa olla vielä nähty, jolloin piirroshahmotkin voivat tanssia. Ja nyt mun sormet ja jalat syyhyää jo ihan täysillä, koska mä totta kai on todella mielissäni siitä, että musiikissa on niin paljon erilaista kirjoa, niin me päästään näkemään sit myös monen erityyppisiä tansseja tämän esityksen kautta. Ja sitten totta kai ollaan aivan mahtavien ja tärkeiden aiheiden piirissä, niin mä lähden tähän kyllä todella suurella mielenkiinnolla näistä kaikista syistä. Ja tämä yksi on mullekin vielä vähän uutta, niin mä nyt alan tutkimaan tätä uutta tekniikkaa tässä ja miten sitä voidaan hyödyntää. Tulokset varmasti tulevat olemaan hienoja. Kuulostaa uskomattoman upealta. Kiitos Jukka. Hypätään tästä sujuvasti sitten lavastuksen pariin, eli lavastussuunnittelija Teemu Loikas. Miten tämän kokoluokan videosuunnittelu yhdistyy lavastussuunnitteluun ja mitä yleisö voi odottaa näkevänsä näyttämöllä? No tässähän käydään Touko Laaksosen elämää 30-luvulta aina 90-luvulle läpi, niin tässä on perinteisempää epokkilavastusta eri vuosikymmeniltä, mutta sitten videoilla ja screeneillä herää henki sitten tämä piirros- ja mielikuvitusmaailma, ja sieltä sitten hahmot hyppivät myös ihan elävinä lavallekin asti. Ja tämmöistä. Kiitos Teemu. Pukusuunnittelija Tuomas Lampinen. Miten Touko Laaksosen tunnistettavat piirroshahmot muovaantuvat näyttämölle pukusuunnittelijan käsissä? No, nyt ruvetaan ottaa sellainen välineistö käyttöön, mitä naisnäyttelijät on saanut kokea niin kuin vuosikymmeniä, vuosisatoja, että puristetaan vähän sieltä ja kohotetaan vähän täältä. Ja sitten optisia harhoja lisäksi, niin kyllä se siitä syntyy. Kiitos Tuomas. Teatterijohtaja Pauliina Salonius. Miksi juuri tämä teos valikoitui ensimmäiseksi Hämeenlinnan teatterin ja Verkatehtaan yhteistuotannoksi? No, tämä valinta oli meille loppuviimein aika helppo. Ja tämä kaikki on, mitä tässä ollaan kuultu. Ja ennen kaikkea se, että me ollaan tosi ylpeitä siitä, että saadaan tehdä ensimmäinen yhteistuotanto, että se on kotimainen musikaali. Niin tällä on meille iso arvo. Tietysti sitten myös se, että yhteiskunta polarisoituu kovaa vauhtia ja koettiin, että yhdenvertaisuuden, tasa-arvon ja suvaitsevaisuuden sanomaa ei voi koskaan korostaa liikaa ja maailma tarvitsee lisää rakkautta. Tässä teoksessa sitä on. Ehdottomasti tarvitsee. Kiitos Pauliina. Mika, oma musikaalituotanto on myös iso pelinavaus Verkatehtaalle. Mikä merkitys sillä on ja nähdäänkö musikaaleja jatkossakin Vanajasalissa? Sillä on iso merkitys meille molemmille yhtiöille, koska me halutaan yhdistää voimamme, jotta me voidaan tuoda jotain suurta, ennennäkemätöntä Hämeenlinnaan ja houkutella ympäri Suomea upean musikaalin ystäviä. Ja se, että nähdäänkö jatkossa, niin kyllä me ollaan luvattu, että varmasti nähdään. Nyt me ollaan salissa, joka on Vanajasali, yli 700 paikkaa. Tämä on kun tehty isoille kunnianhimoisille tuotannoille. Tilaa riittää, näyttävyyttä, intiimi, katsomo, kaukaa näet lähelle, niin tervetuloa. Kiitos Mika. Laitetaanko mikki sinne Tuomakselle päin? No niin. Tuomas, sinä olet sanonut, että esitys sopii kaikille, jotka rakastavat. Kaikille, jotka haaveilevat. Kaikille, jotka iloitsevat elämästä, osaavat ilotella, tunteilla, nauraa ja liikuttua. Voiko tämän paremmin sitä enää sanoa? Kommentoitko tätä? Ei sitä voi paremmin sanoa. Tämä teos on syntynyt halusta tuoda iloa ja rakkautta ihmisten elämään. Tom of Finland on musikaali, jota maailma tarvitsee juuri nyt. Hienosti vastattu, kiitos. Ja näin se asia on. Kuulostaa aivan upealta ja yleisölle vielä tiedoksi, että musikaalin suunnittelusta vastaa kaikkien näiden lisäksi myös videosuunnittelija Toni Haaranen, kampaus- ja maskeeraussuunnittelija Petriina Suomela sekä valosuunnittelija Juha Rouhikoski, joka vastaa tämänkin striimin suunnittelusta. Ja annetaan vielä huikeat aplodit kaikille tekijöille.
Seuraavaksi onkin luvassa lähetyksen viimeinen ohjelman numero. Jussi Vahvaselkä ja näyttelijät, olkaa hyvät. Nyt keksin sen, minkälaisen miehen puolen kehittelen ikonisen, uudenlaisen, sarkastisen, atleettisen, aina valmiin ja vaatetan sen kauttaaltaan nahkakuosiin. Jumala loi miehen. Mies loi tosi miehen. Hurjapäiden sankarilta kulkuneuvon kaappaat. Wehrmachtin upseerilta tiukat nahkasaappaat. Syntyreteen viiksinekka ottaa kenet haluaa. Kovikouri lempeästi kaikki kundit kaluaa. Taas jomottaa, mua pomottaa. Kohta ratkee, en odottaa. Voi kauempaa, taikka katkee. Jätkät se on uskomaton. Järki lähtee, veri pakkautuu täyttä voimaa sinkoutuu. Jumala loi miehen. Mies loi tosi miehen. Ei, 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 ei. Jumala loi miehen. Mies loi tosi miehen. Minä tiedän sen. Ja piirrät sen. Kun mies karkeloi. Miten luoja soi. Hän saa nauttia. Ilman murheita. Siitä riemuitkaa. Mikä kiihottaa. Teille maalataan. Anna mennä vaan. Miehen mallia. Sinun luotetaan. Olet taikuri. Olet taikuri. Olen mestari. Olet mestari. Aika vesseli. Aika vesseli. Mahti pensseli. Mahti pensseli. Mies loi nahka miehen uuteen maailmaan. Suuret aplodit. Kiitos yleisölle siellä ruudun takana kuin täällä Vanaja-salissakin. Me nimittäin päätämme tämän live-lähetyksen tähän ja me nähdään noin vuoden päästä näissä merkeissä juurikin tällä näyttämöllä. Ja minä lähdenkin tästä lippukaupoille. Moi!